21-vuotias Berwanger pujottelee sieltä meidän puolustajamme Lehdon ohi, pystyy tämän kiertämään. Ruotanen ei ehdi paikalle paikkaamaan. Ja näin kiekko livahtaa sitten Takonta ottamasta tästä turnauksesta 5. tilan. Erittäin hienosti Tikkanen järjestää tuon tilanteen. Hyvä maltillinen suomalaishyökkäys ajassa 6.46 päättyy sitten tasoitusmaaliin. Saksan liittotasavalta johtaa tätä ottelua jo toisen kerran. Numerot ovat nyt 1-2. Ja tässä tuo maali uudestaan. Tuoreniemi Blomqvist Suomen puolustajista ensimmäisessä erässä. Ja siinä näette tuon Järvenpään syötön ja sitten Harbeliuksen jatkon. Mikään kova laukaus tuo ei ole, mutta tarkka tolpan viereen. Karl Friisen joutuu laskemaan johtoon numerot Suomen hyväksi 3-2. Maalintekijä Raimo Helminen ja hyvä esityö tulee Mikko Mäkelältä. Uudelta tulokkaalta Horst Heckenspülleriltä hyvän syötön maalivahdin torjunnan kautta. Ja näin näette, että Kühnhagelilla ei tuossa suurta vaivaa ole. Maali syntyy ajassa 7.04 ottelun toista erää. Kühnhagelin toinen maali. Erinomaisen syötön tuolta maalin takaa. Siinä tulee Hegen paikalle ja Takon jalkatorjunta on hieman myöhässä. Näin ei voi mitään. Saksan liittotasavalta taistelee loppuun saakka, mutta niin hän tekee sitten varmasti myös sieltä eteensä. Ja kiekko kimmahtaa tänne taakse suomalaispelaajalle Huikarille, jonka kova lyöntilaukaus uppoaa sinne saksalaismaaliin. Numerot tasan 4-4 tässä tosi värikkäässä kamppailussa, jota seuraa varsin suuri joukko saksalaisturisteja. On täällä toki myöskin suomalaisia, mutta saksalaisia on erittäin paljon hyödyntämään, kun aina toinen joukkue tulee ja iskee takaisin. Kühnhagel teki 3. maalinsa tässä ottelussa. Tämä 34-vuotias EV Landshutin pelaaja on tehnyt todellisen comebackin hyvissä otteluissa. Hänhän nimittäin on ollut aikaisemmin näissä kisoissa melkoisen